Tervetuloa Lajana Beach. Toivomme, että viihdytte vierailunne aikana. Ennen kuin asetutte taloksi, tässä on muutama tärkeä sääntö, joita kaikkien on hyvä noudattaa, jotta yhteisömme pysyy turvallisena, siistinä ja viihtyisänä kaikille. Olkaa ystävällisiä naapureita kohtaan. Hiljaisuus alkaa ilta 11 ja kestää aamu 8. Vältä kovaa musiikkia, juhlia tai muuta melua tänä aikana. Uima-altaan ydinaukioloajat ovat aamu 8 ilta 10. Käy suihkussa ennen uimista, käytä asianmukaista uima-asua ja valvo lapsia aina. Altaalla tai tekonurmella ei saa syödä, juoda, käyttää lasiastioita tai tupakoida. Ilmapatjat ja kellukkeet ovat sallittuja, mutta huomioi muut, etenkin kun on paljon väkeä. Pidetään yhteisö siistinä. Vie roskat kadun julkisiin roskiksiin, ei rappukäytäviin tai käytäville. Jos asut ylemmässä kerroksessa, vältä veden valumista alemmille parvekkeille siivotessa. Pysäköintipaikat on tarkoitettu ainoastaan ajoneuvoille, ei leikkimiseen tai säilytykseen. Jos sulla on lemmikki mukana, pidä se hihnassa, äläkä päästä sitä nurmikolle tai uima-altaaseen. Puutarhaan ja uima-allasalueelle vievät portit on pidettävä aina suljettuina turvallisuuden vuoksi. Lapsia on valvottava kaikissa yhteisissä tiloissa. Puistossa tai altaan läheisyydessä ei saa ajaa pyörällä, käyttää skeittilautoja tai pelata pallopelejä. Autetaan pitämään rakennus siistin näköisenä. Älä ripusta pyyhkeitä tai pyykkiä lasikaiteille, äläkä jätä parvekkeelle tavaroita, jotka voivat pudota tai näyttää epäsiisteiltä. Lopuksi 3 tärkeintä asiaa, jotka kannattaa muistaa. Kunnioita naapureita, etenkin ilta 11 aamu 8. Käy aina suihkussa ennen altaaseen menoa, se auttaa pitämään veden puhtaana kaikille. Pidetään yhteisö siistinä, vie roskat kunnolla ja huolehdi yhteisistä tiloista. Kaikki yhteisön säännöt löytyvät asunnosta, jossa majoitut. Jos niitä ei ole näkyvillä, ota yhteyttä omistajaan tai vuokranantajaan. Altaan säännöt on myös esillä ulkosuihkujen vieressä molemmilla altaan puolilla. Kiitos, että autat meitä pitämään Lajana Beach rauhallisena ja viihtyisenä paikkana. Nauti lomastasi!